Hei vaan ja tervetuloa uusimman keskiympyrän pariin. Tällä kertaa vieraaksi saapuu kuudesti Veikkausliigan parhaaksi erotuomariksi äänestetty Mohamed Al-Emara, mies, joka on yksi arvostetuimmista, ellei se kaikkein arvostetuin erotuomari tässä maassa. Joka tapauksessa hänen kanssaan puhutaan paljon totta kai tuomareiden työstä, mutta puhutaan myöskin tästä aasipaitakohusta, niin sanotusta aasipaitakohusta, mikä nyt on ollut päällä tässä viimeisten viikkojen aikana. Ja Mohamed Al-Emaralla on paljon sanottavaa myöskin tästä. Moro moro! Moro moro! Mitä kuuluu? Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Mitäs sinne? Hyvä, hyvä. Vähän eilinen Veikkausliigan viime kauden TV-lähetysten karonkka vielä painaa, mutta muuten kaikki on ihan hyvin. Ei, okei. Okay. Siellä oli kaikki messissä vai? Selostajat ja... Joo, kyllä. Ei ihan kaikki ei päässyt paikalle, mutta ilahduttavan moni. Joo. Kiva, kiva. Kyllä. Pyytäkää joku dumari sinne puhumaan. Pitäisi ottaa. Se voisi olla oikeasti hyvä. Pitäisi vetää joku semmoinen koulutus selostajille, sääntökoulutus, niin ei tarvitsisi arvailla niin paljon niitä, spekuloida siellä. Ja aloitetaan näin positiivisesti. Lopettakaa se arvailu kokonaan. Joo, joo. Yritetään jättää se jollekin ammattilaisille. Yeah. Hei, nyt tälleen ollaan helmikuussa ja vähän niin kuin... Uusi kausi on pyörähtänyt käyntiin, tässä pelataan liigakappia ja muita on alettu jo pelaamaan ja säkin oot ollut tuolla viheltämässä, niin mites tälleen niin kuin tuomarin kauteen valmistautuminen ja vähän niin kuin pre-seasoni, niin onko tämä arki jotenkin siitä, kun esimerkiksi kesällä, kun tuo liigakausi pyörii? Kyllä tämä ero paljon, silleen itsellä ollut, tai voi olla nyt aina talvisin silleen fokus enemmän siellä päivätöissä ja painaa siellä enemmän hommia, enemmän keskittyy treenaamiseen ja yrittää valmistautua siihen tulevaan kauteen henkisesti. Et se on, mitä enemmän tätä hommaa tekee, niin enemmän se henkinen puoli korostuu myös. Et se vaatii myös paljon silleen latautumista ja muuta. Tässä meillä on ollut vähän kaiken näköistä tähän kauteen valmistautuessa nyt, mutta treenit on maistunut. Mm. Mitä tarkoittaa tuommoinen niin kuin henkinen valmistautuminen käytännössä? Onko se sellaista enemmän niin kuin akkujen lataamista, että sitten on niin kuin, mieli on niin kuin freshinä, kun kausi käynnistyy, vai millaista se on? Aika lailla sitä. Myös aika paljon silleen ystävien kanssa, perheen kanssa enemmän aikaa viettää, niin sitten ei ole niin paha morkkis, kun kausi starttaa, kun joutuu kieltäytyä aina kaikesta. Mm. Vähän sellaista, vähän erilaista elämää verrattuna siihen, kun kausi on käynnissä. Kyllä. No nyt jos mietitään tätä alkavaa kautta niin kuin tuomarin vinkkelistä, niin mitä uutta tämä alkava kausi tuo tullessaan? Jos puhutaan Suomen kentistä, niin varri tulee meille uutena toivon mukaan nyt, että siihen liittyen on aika paljon koulutuksia tulossa ja muuta sellaista valmistautumista, että saadaan ne sertifikaatit hoidettua ja eipä oikeastaan, futista se on, ihan sama mihin sitä menee, niin samanlaista se on, että ei sen kummempaa ole oikeastaan. Mm. Mitään sellaisia niin kuin isompia sääntömuutoksia ei ole nyt tälle kaudelle tulosta uusia tulkintoja, mitä pitäisi niin kuin ehkä katsojenkin ottaa huomioon? Ei mitään sen isompaa. Ei oikeastaan mitään sellaisia isompia muutoksia ole tulossa ensi kaudelle. Aika paljon ollut puhetta siitä sinisestä kortista, mutta se on vähän auki vielä, että miten se tulee ja milloin se tapahtuu, millaisessa aikataulussa, otetaanko me Suomessa se käyttöön. Ja en osaa sanoa näistä asioista, mutta aika paljon futissäännöt on ja tulkinnat elänyt nyt viime vuosina, niin kyllä tämä ero sillä tavalla, että kun ei ole enää isompia muutoksia, niin on tehdä kiva välillä tälleen. Kyllä. Käsivirhesääntö, niin se elää koko ajan mun mielestä, varmaan tälläkin kaudella.
tullaan vähän sitä muuttaa ja näin, että yritetään ymmärtää toisiamme sen suhteen. Mm. No miten nyt, kun nostit tuon sinisen kortin esiin, niin se on semmoinen asia, mikä jakaa aika paljon mielipiteitä ja siitä kuulee aika paljon vastustusta. Niin mitä sä niin kuin henkilökohtaisesti, mitä sä ajattelet siitä? Oletko sä nähnyt sitä käytettävän niin kuin käytännössä ja minkälaisia ajatuksia se herättää? Mä muistan, meillä oli joskus, olisikohan ollut alle 16-vuotiaiden maajoukkoja. Treeniturnaus tuolla Eerikkilässä, ja se oli siellä käytössä. Tästä on aikaa siis joku 7-8 vuotta silloin. Oli testimielessä käytössä, niin sen turnauksen aikana kukaan tuomari ei näyttänyt sitä. Mm. Se oli valkoinen kortti silloin, mutta sama ajatus siinä oli Sinbin. Niin mä en tiedä, tämä on ehkä vähän isompi silleen. Isossa kuvassa me puhutaan, että pelaajien huono käytös, se on lisääntynyt etenkin erotuomareita kohtaan. Me nähdään, että se on isoimmissa liigoissa. Se alkaa olla jo silleen aika systemaattista. Siihen valmistaudutaan, miten saadaan lyötyä sitä painetta dumarille ja muuta, niin ehkä futis tarvii tällaisen säännön tässä kohti. Mm. Tuomarina, jos sä multa kysyt, niin en mä tiedä. Silleen se asettaa vähän, se muuttaa vähän sitä, tai muuttaa aika paljon oikeastaan peliä. Että siihen, en mä tiedä, 10 minuuttia, kuka sitä valvoo, että saa tulla takaisin. Siinä on aika paljon sellaisia asioita, mitä tuomarina pitää ottaa huomioon. Kun iso rangaistus se oikeasti on lopulta, 10 minuuttia pelaa vajalla, niin et varmaan sen jälkeen mussuta dumarille, ja se on se, mitä haetaan sillä, mutta en mä tiedä. Futisfanina en mä hirveästi lämpeä, mutta dumarina joo. Täällä chatissa kyseltiin nyt tietysti se, mikä aina just kiinnostaa, ja nyt se VAR tällä kaudella, se on tulossa, niin kuin, voisiko sen sanoa, niin kuin testikäyttö, että siinä oli joku noin 6 matsia suurin piirtein, milloin sitä niin kuin käytetään, niin mitä ajatuksia sulla VARista ja sen käyttöönotosta Suomessa? Hyvän suuntaan ollaan menossa. Että kyllä mä näen, että toi on ollut vaan ajan kysymys, että milloin se tulee Suomeen. Mm. Että ei, aika vaikea pitää se enää natuna, toi meidän liiga. Kattoo ympärille, niin kaikkialla alkaa olemaan. Ja se on se suunta, se on se, mihin huippufutis menee. Että VARista voi olla monta mieltä, mutta jos me halutaan pysyä sen kehityksen mukana, niin nyt se askel oli otettava. Tämä on mun mielestä hyvä askel, että aloitetaan tästä ja katsellaan sitten, että miten saisi sen laajennettua ja muuta. Mutta VARista mulla on parin ottelun kokemus yksi paitsiotilanne korjattiin VARin avulla, mutta muuten ei silleen, en ole käynyt tsekkaamassa tilanteita tai muuta, mutta se on hyvä sellainen, miten se sanoisi. Hyvä backup siellä. Mm. Dumarina mä ajattelen, että ainakin ne pelit, missä on ollut, ne pari konferenssiliigapeliä, missä on ollut VARi, niin se on ollut hyvä sellainen tuki. Et nyt jos jotain tapahtuu, jotain isompaa, niin meillä on joku tyyppi, joka korjaa sen. Vähän silleen tuntee olonsa vähän isommaksi kuin Asterin kentällä. Kyllä, ja on jotenkin semmoinen käsitys, että niin kuin yleisestikin niin tuomareiden keskuudessa on se konsensus siitä, että se on hyvä asia, että se on käytössä ja se tulee käyttöön. Joo, ja se, niin kuin mä sanoin, että siitä voidaan olla monta eri mieltä, niin kyllä VAR on vasta, vaikka se on ollut nyt about 10 vuotta tässä huippufutiksessa joissain päin maailmaa niinkin pitkään, niin se on vasta aika silleen alussa, että sekin elää ja tulee varmasti kehittyä vielä tosta, että saa sen prosessin nopeammaksi ja niin edelleen. Mutta se on se suunta. Mm. Siitä ei enää kyllä lähdetä peruuttamaan. Se on sellaista haaveilua, kun lukee, kuulee jossain, että itse, että nyt kun saisi VARin pois futiksesta, niin ei ole lähdössä pois. Mm, kyllä, just näin. Jos katsotaan vähän tota sun historiaa, tuomarointihistoriaa tässä näin, niin Mikä oli sulla semmoinen aikanaan se niin kuin, sysäys sille, että sä päätit, että sä lähetkin tuomariksi, sä niin kuin
ajattelit sä, että sulle ei riitä niin kuin huippupelaajana, mutta sä haluat pysyä jotenkin lajin parissa. Eikö se ole aika usein se tarina? Kyllä mä ajattelin sille loppuun asti, kun mä pelasin tavoitteellisesti, että kyllä mun riittää tämän lajin parissa pelaajana. Mutta sitten oli parikymppisenä isojen päätöksien edessä, että lähteekö opiskelemaan vai heittääkö vielä, kokeilis pari vuotta vielä futiksen parissa pelaajana tai muuta, että mihin rahkeet riittäisi. Niin se oli siinä kohtaa vaikea, mutta sitten lopulta aika helppo päätös. Mulla oli muksu tulossa matkalla, niin voin kertoa, että niillä tarjouksilla, mitkä silloin oli pöydällä, niin ei olisi perhettä elättänyt. mä siirryin opiskelemaan ja sitten mä oon aina sanonut, että ne oli ehkä elämäni vaikeimmat vuodet, kun siis yhtäkkiä vietiin. Et siellä mä olin kentillä kasvanut ja sitten valmentamista mä kokeilin, se ei ollut ehkä se juttu, niin sitten mä eksyin. Mä suoraan sanottuna eksyin dumarikurssille, että se oli, en mä usko, että kukaan olisi odottanut, että kavereista tai muista, että musta olisi tullut se dumari, mutta ehkä se isoin käännöskohta oli muutto Helsinkiin. Täältä mä en tuntenut entuudesta ketään, mä muutin jo silleen kesälomalla ennen kuin opiskelut alkoi syksyllä, niin mä kävin aika paljon viheltä ja mä pääsin aika hyvin kiinni siihen juttuun stadissa ja siitä se lähti. Minkälaisia ne oli ne ensimmäiset kokemukset, tavallaan ekat matsit? Muistatko, miltä se tuntui? Oliko se niin kuin, sulla oli pelaajatausta silleen, niin oliko se helppoa, oliko se vaikeaa, millaista palautetta ja millaista se huutelu oli, että miten sä olisit ottaa sen vastaan? Aika vähän tuli silleen huutelua. Mä luulen, että moni niistä coacheista, joiden pelejä mä kävin viheltä, niin tunnisti, mutta mä oon ollut joskus pelaaja. Ja aika sille fiiliksellä mä vedin oikeastaan pelaaja fiiliksellä ekan vuoden dumarina ja kaikki tykkäsi. Sille ei säännöistä nolla, mutta aika silleen helppo oli. Mun oli itse vaikea keskittyä siihen tuomarin rooliin. Välillä mä löysin itteni josta ajattelun, että mitä ihmettä toi pelaaja tekee. Sen pitäisi liikkua tonne ja syöttää tohon väliin ja silleen mä keskityin kaikkeen muuhun kuin siihen tuomaroon. Niin se tapahtui joskus joku rike, niin unohti, että itse ei, tämä on mun työ viheltää tämä pois. Mä olin huutama siten dumarille, että hei, vihellä. Että aika hukas mä olin ne ekat pelit suoraan sanottuna, mutta aika nopeasti sit saa sen rutiinin. Ja mä aloin diggaa sit aika nopeasti ja mä huomasin, että itse, että mulla on kyllä sellaisia ominaisuuksia, mitkä saattaisi sopia tähän juttuun. No aasinsiltana tuosta, mikä tekee hyvän tuomarin sun mielestä? Mä sanoisin, että tämä on aika paljon, me tehdään ihmisten kanssa töitä, niin se ihmistuntemus, se persoona, millainen persoona, miten sä kommunikoit, miten sä johdat, ne on ehkä ne tärkeimmät asiat. Ja se kyky heittäytyy myös. Me nähdään usein huippufutiksessakin, vielä ehkä tänä päivänä, että me katsotaan futista, niin me nähdään, että joku juoksee siellä kentällä, mutta se ei oikein sovi tuohon peliin, se ei ole osa tuota peliä. Niin mä sanoisin, että se kyky heittäytyy, että sä pääset sille samalle levelille ja sä ymmärrät, että mikä se peli on ylipäätänsä, että sä pystyt pääsemään sille samalle tasolle ja ymmärrät niitä fiiliksiä, mitä pelaajat käy läpi kentällä ja muuta, niin se on ehkä, nämä on ehkä ne isoimmat tekijät mun mielestä. Joo, ja mitä aiemmin oot eri niin kuin haastatteluissa esimerkiksi puhunut ja myöskin nyt tässä, niin mulla on semmoinen fiilis, että tavallaan se sun semmoinen niin kuin pelaajatausta siellä kuitenkin, vaikka sä sanoit, että siinä alkuvaiheessa sä olit vielä vähän niin kuin sillä pelaajamentaliteetillä siellä, mutta siitä on oikeasti ollut sulle tosi iso apu, että sulla on se semmoinen niin kuin vahva tausta siellä edelleenkin ja sä tuut pelaajien kanssa hyvin juttuun. Kyllä, ja mä luulen, ja silleen, kun mä mietin itteeni ja mun suhdetta jalkapalloon, niin kyllä mä ajattelen silleen päällimmäisenä, että mä oon jalkapallofani ennen kuin mä oon tuomari. Mä edelleen kulutan paljon futista, futis yhdistää silleen, miettii munkin kaveriporukkaa, niin futis on se, mistä me puhutaan, ei siellä hirveästi muita aiheita pyöri.
Ja silleen se on elämäntapa. Et mä oon pitänyt siitä kiinni, niin se auttaa silleen myös pysymään kärryillä. Futiskin on muuttunut paljon. Tämäkin aika, kun mä oon ollut Veikkausliigassa, nyt starttaa 7. kausi, niin tänä aikanakin on tapahtunut jo iso muutos futiksessa. Niin, se, että pysyy kärryillä, niin se on tosi tärkeää, että sä oot myös kiinnostunut tästä lajista. Koet sä kentällä, kun sä oot dumarina siellä viheltämässä, niin koet sä, että sä pystyt nauttimaan siitä lajista ja jalkapallosta? Onko se niin kuin, vai onko sulla koko ajan mielessä se seuraava tilanne ja seuraava vihellys, vai jos siinä on joku upea matsi vaikka käynnissä, klubi ja KuPS pelaa hienoa fudista, ja, niin tuleeko sulla semmoinen, että vitsi, tää on, niin kuin, tää on mageeta, nämä kaksi jengiä pelaa niin hyvin? Kyllä välillä tulee sellaisia ehkä hetkiä, että sä oot silleen, että vau, tää on kyllä siisti, että mä oon tässä nyt keskellä. Tai ehkä ne hetket muistaa ikuisesti, kun joku kaukolaukaus lähtee, sä oot silleen parhaalla mahdollisella spotilla, sä näet, kun se lähtee ja sit se on siellä yläkulmassa, niin, kyllä ne hetket on silleen mageita, ne on siistejä, mutta sit aika nopeasti, kun tuntee sen hetken, niin omassa päässä alkaa huutaa, että hei, nyt fokus siihen, koska kohta sut yllätetään. Et aika harvoin pääsee silleen oikeasti nauttii siitä pelistä tai muuta, mutta aika kädet täynnä me ollaan siellä kentällä suoraan sanottuna. Ja se on ehkä se, mikä vei mut mennessään silloin alussa, kun pääsi kiinni tähän juttuun, että miten paljon me tehdään päätöksiä, joudutaan silleen koko ajan aivojen pitää raksuttaa, että sä pysyt mukana, niin se on ihan siisti tunne. Ja sitten ehkä se, että matsin jälkeen sä istahdat koppiin tiimin kanssa ja käyt läpi peliä, niin siinä ehkä tulee se olo, että jes, tää on vitsin siisti. Kyllä. Sulla on pitkä tuomarointiura tässä jo taustalla, niin tuleeko sulla mieleen mitään sellaisia yksittäisiä pelejä tai yksittäisiä hetkiä, mitkä on niinku erityisesti niin hyvässä kuin ehkä pahassa myös jäänyt mieleen, mitä sä niinku nostaisit tuolta sun uralta tähän mennessä? Aika paljon silleen hyviä hetkiä. Mä sanoisin, että Veikkausliigan debyytti on yksi sellainen. Ja tietysti kun mä sanon alkuun, että mä oon jalkapallofani, niin on päässyt kyllä näkemään ihan sairaan hienoja maaleja sille läheltä, ja se on yksi siisti osa. Ehkä hienoin maali hetki, minkä mä oon nähnyt livenä, dumarina, niin se tapahtui jo ekana vuonna, kun mä olin dumari. Joku junnupeli. Ja Albion Ademi, hän oli vielä silleen pieni poika ja siis joku skorpionipotku se oli tai jotain, mutta se oli, että siinä kohtaa mun leuka tippui, että pitää ihmettä tai etenkin just. mä en ole hänen kanssaan puhunut tästä tai kertonut hänelle tästä muistosta, mutta se oli niin kuin harvoin kokee dumarina, että mitä tuossa just tapahtui. ne on ollut hienoja hetkiä. Kaikki debyytit, europelit, missä on ollut, niin ne muistaa varmasti ikuisesti. Kaikki pelimatkat dumareiden kanssa, niin ne on hienoja hetkiä. Jos puhutaan silleen vaikeista hetkistä, niin ehkä se Valkeakoski 2018 on sellainen käännekohta omallakin uralla. Se sai jollain tavalla suljettua sen ympyrän, koska mä muistan itse pelaajana, mä kohtasin rasismia ja mä oon silloin jo mennyt kysyä dumarilta, että voitko tehdä jotain. Hän ei voinut tehdä mitään, niin sai jollain tavalla itse päätökseen sen ympyrän, että pelaajasta tuomariksi sit se tyyppi, joka muuttaa sen jutun Suomi-putiksessa, niin se on ehkä ollut isoin saavutus omalla uralla, omasta mielestä ja vastaavin. Joo, musta tuntuu, että silloin just toi kyseinen ottelu silloin 2018, niin se ehkä isosti se tavallaan niin kuin käynnisti suomalaisessa jalkapallossa semmoisen rasismikeskustelun. Mulla ainakin itsellä on niin kuin
sellainen niin kuin mielikuva, että se oli semmoinen yksi iso tapahtuma, ja sitten tavallaan sen jälkeen rasismista on keskusteltu enemmän ja avoimemmin. Miten sä koet, miten se siitä hetkestä, niin miten tämä niin kuin keskustelu on mennyt eteenpäin? Ollaanko mennyt jotenkin niin kuin paremmassa paikassa kuin silloin esimerkiksi? Jos miettii, mitä tapahtui sen jälkeen, niin vuosi siitä kaikki erotuomarit, huippuerotuomarit koulutettiin toimia samalla tavalla Suomessa. Ja sitten pari vuotta siitä, niin valtakunnallisesti kaikki erotuomarit koulutettiin toimia samalla tavalla. Niin mä luulen, että se, että ylipäätänsä annettiin työkalut erotuomareille puuttuu, se on iso muutos, mikä tapahtui sen jälkeen. Jos mietitään Euroopan mittakaavassa, niin kyllä mä uskallan väittää, että tämän asian tiimoilla me ollaan silleen Suomessa aika hyvin kärryillä ja voi sanoa silleen selkäsuorana isoille futismaille, että tulkaa ottaa meiltä mallia, että me tehdään juttua tälleen. Ja ehkä se, mistä mä eniten olen silleen ylpeä, on, että me ollaan onnistuttu Suomessa siinä, että joukkueet, pelaajat, me ollaan yhdessä rasismia vastaan. Tämä ei ole mikään meidän sellainen tuomareiden tai jonkun lajiliiton kampanja, vaan me näytetään esimerkki siellä kentällä ja me tehdään se yhdessä. Et aika moni tapaus on sellainen, että tuomarit ei ole kuullut, vaan se on tullut joukkueelta tai joltain pelaajalta se viesti ja sitten me ollaan puututtu. Se on se suunta, mihin mä toivon, että koko maailman, Euroopan futis etenkin menee. Kyllä, ehdottomasti. Jos tulee hankalia hetkiä ja erotuomarit, epäonnistumisia tulee, se on fakta, niitä tulee kaikille, niin miten sä niin kuin henkilökohtaisesti koet pystyväs käsittelemään ne hetket ja tilanteet? Jäät sä märehtiin niitä huonoja vihellyksiä, huonoja tuomioita pitkäksi aikaa vai pystytkö sä niin kuin helposti unohtamaan ne ja mennä tavallaan sitten seuraavaan peliin? Mä oon aiemminkin sanonut, että aika paljon tässä on nähnyt silleen eri alojen ihmisiä ja vastuullisissakin tehtävissä ja muuta, mutta itsekriittisempää porukkaa kuin erotuomarit mä en ole nähnyt. Se on normaali, virheet sattuu meille kaikille, mutta ehkä jos joukkueet muistaa ne virheet viikon, niin tuomarit saattaa muistaa ikuisesti. Tuossa päällimmäisenä mielessä joku virhe, niin se on normaali tuomarille, se on meidän elämää ja näin. Mut mulla on ehkä itse sellainen henkilökohtainen tapa, millä mä yritän aina käydä sen perusteellisesti läpi. Ja mä en halua käydä sitä läpi silleen, että niin kun mä näen sen itse tilanteen, vaan että okei, tässä sattui virhe, joo, ensi kerralla mä teen paremman ratkaisun, vaan mä palaan yleensä, jos mä näen, että okei, tuossa tapahtui virhe, niin mä kelaan 3 minuuttia taaksepäin. Mä katson, mitä tapahtui ennen sitä, koska yleensä se löytyy se virhe jostain sieltä. Keskittyminen, herpaantunut, sijoittuminen on aika yleinen, miksi tapahtuu virhe. Et yrittää löytää sen syyn, sen virheen takana, miksi mä tein tämän päätöksen ja lähtee purkaa sitä kautta. Että se tapa, että sä katot vaan tilanteen ja okei, tässä tapahtui virhe, mennään eteenpäin, niin mun mielestä se ei ole silleen tapa purkaa tuomarina niitä tilanteita, vaan se pitää tehdä aika silleen perusteellisesti. Ja se auttaa mua ainakin. Ja se ylipäätänsä, että mä myönnän itselleni sen virheen, niin se on jo iso. Iso askel siinä käsittelyssä. Et on ollut sellaisia tilanteita, mitkä mä oon ollut matsin jälkeen, että ei, tämä ei ole virhe, tämä on oikein. Sen videolta mä sanon, että ei, tämä on oikea päätös. Ehkä on saattanut mennä 3 kuukautta ennen kuin mä oon uudelleen palannut siihen ja tarkastellut sitä, niin sitten on silleen, että ei hitsi. Kyllä tämän olisi voinut tehdä toisin. Et se prosessi saattaa olla tosi pitkä välillä. Kyllä. No, jos mietitään vielä sitä dumarin työtä siellä kentällä, niin siellä on 22 pelaajaa kentällä, jotka yrittää jollain tavalla vaikuttaa sun työhön.
penkillä valmentajat, vaihtopelaajat yrittää vaikuttaa sun työhön, katsojat yrittää vaikuttaa sun työhön, ja siellä varmasti kuulee kaikenlaista. Kuinka, siis mä ajattelin niin kuin itseni kannalta, että on hyvin hankala pysyä viileänä koko ajan ja olla provosoitumatta siitä kaikesta, mitä koko ajan sulle tulee, kun sä oot jatkuvasti semmoisessa niin kuin paineessa. Niin, onko se ollut sulle hankala vai saako sut jotenkin provosoitu? Mä oon sanonut, että moni on kokeillut sitä, että pääsis mun pään sisälle, mutta kukaan ei onnistunut siinä. Että totta kai mä silleen välillä provosoidun ja reagoin johonkin, että mitä ihmettä sä nyt touhut tossa. Mutta pään sisälle silleen, että pystyy sama mitä mä harrastin silloin pelaajana. Mä kaverasin dumarin kanssa alussa ja sit mä aloin veteleen naruista, niin, älä kuseta kusettajaa, tai miten se, mikä se sanoi, se ei mun kanssa toimi, että sen mä aika nopeasti näen, mutta kyllä sitä välillä, me ollaan ihmisiä, tuomaritkin me ollaan ihmisiä, välillä sulla on huono päivä, sulla on huono peli, sä huomaat hitsi, nyt ei mene putkeen, katso vähän sellainen varmuus tekemisestä muuta, niin, kyllä siinä välillä saattaa vähän silleen hermostua ja näin, mutta se on normaali. Kokemuksen myötä myös huomannut sen, että löytänyt päässä sellaisia klikkejä, että osaa aika nopeasti sitten tulla alas, kun tunteet käy kuumana. Mutta se, kun mä sanoin, että yksi tärkeä taito on se heittäytyminen, niin jos sä heittäydyt matsiin ja meet sille samalle tasolle, niin siinä on iso riski, että sit sä oot siellä vietävissä, sua viedään silleen miten tahansa. Se on tärkeää, että omassa päässä asettaa ne raamit ja heittäytyy, niin sit se on kaikille turvallisempaa. Puhuttelu myös vähemmän varmaan. Kyllä. Tuomarit liian harvoin saa kiitosta omasta työstään ja tavallaan sitä niin kuin arvostusta, vaikka tässä on ollut nyt sellaisia niin kuin hyviä kampanjoitakin, ja musta tuntuu, että se on mennyt vähän eteenpäin. Mulla on ainakin semmoinen fiilis, että ihmiset on alkanut puhua siitä enemmän, että meidän pitää arvostaa tuomareiden työtä. Sul tietysti ehkä silleen jopa vähän poikkeuksellisesti, että sä oot saanut paljonkin arvostusta tavallaan, jos mietitään, että sut on valittu 6 kertaa Veikkausliigan parhaaksi erotuomariksi, on tullut myös sellaista niin kuin arvostusta ja löytyy niin kuin palkintokaappia ja näin. Onko tuossa semmoinen, niin kuin, ootko sä tunnistanut itsessäsi jotain sellaista, että tavallaan, että nyt kun kaikki niin kuin enemmän tai vähemmän arvostaa sua ja sä saat palkintoja ja tulee kutsu linnanjuhlaa ja näin, niin että sä oot nyt niinku täydellinen, sun ei tarvii enää parantaa, tai sä niinku lähet se leijuu helposti. Ei silleen, jos miettii aika nopeasti silleen, sä tipahdat korkealta, jos sä tuomarina alat leijuu. Se on aina se seuraava peli, ja edellinen peli määrittää, kuinka hyvä sä oot. Et silleen, mitä tahansa palkintoja tulee, niin kyllä sen on oppinut tämän 6 vuoden aikana Veikkausliigassa, että se hyvä olo, se tuo sulle paha olo lopulta, jos sä tunnet sitä silleen, kun sä menet peliin, että jes, nyt mä oon iso hefe-päällikkö ja mä hoidan kaikki, niin aika nopeasti sä tipahdat sieltä. Totta kai se on nämä kaikki saavutukset ja palkinnot ja tunnustukset, niin ne merkitsee paljon. Just eilen viimeksi mä katsoin ikkunalautaa, mä saan pitää vaan sen vuoden palkinnot esillä. Kyllä viime vuosi oli aika onnistunut, että se ikkunalauta on aika lailla täynnä nyt. Et silleen, tosi kiitollinen tästä asemasta, mihin on päässyt, se on vaatinut paljon ja muuta, mutta kyllä mä uskon, että mulla on sellainen ympäristö, että aika nopeasti ne ampuu alas, jos vähän alkaa leijua. Se on hyvä juttu. Kyllä. Miten sä itse koet ton? Mä sanoin jo tossa vähän, että mun mielestä tuomarin arvostus on mennyt eteenpäin, mutta toisaalta se on ehkä mun vähän epäreilu sanoa, kun mä en ole tuomari. Se on ehkä tuomarin itse arvioitava se, että miltä se tuntuu, onko se mennyt eteenpäin. Kyllä mä uskallan väittää, että Suomessa me ollaan,
ollaan menty paljon eteenpäin. Ja ehkä isoin muutos, mikä on tapahtunut, on se, että me dumarit me uskalletaan näyttää, että me ollaan ylpeitä tästä jutusta, mitä me tehdään. Hmm. Tämä on siisti makea juttu. Että huipulla mä olen huomannut ison asennemuutoksen tämän ympärillä. Että oikeasti jengi myös uskaltaa sanoa ja näyttää, että jes, täällä on, kentällä on siisti olla tuomarina. Ja sen myötä on tullut myös varmasti paljon enemmän arvostusta. Ja isos kuvassa, jos me mitä puhuttiin alussa, että futis on muuttunut, niin valitettavasti se arvostus ei näy kentälle asti, ei näy siinä pelissä vielä tarpeeksi. Et siinä me ollaan otettu taas mun mielestä takapakkia, mikä liittyy enemmän siihen, että miten tuomareiden kanssa, miten tuomareihin suhtaudutaan kentällä. Mutta sitten taas me nähdään aika paljon omastakin kokemuksesta se, mitä tapahtuu kentällä, niin melkein poikkeuksia, että jos siellä tapahtuu jotain ylilyöntejä, niin pelaajat tulee matsin jälkeen pyytää anteeksi. Mm. Seuraavan kerran, kun ne näkee, ne pyytää anteeksi käytöstään ja muuta. Kyllä se arvostus on siellä taustalla aina, mutta ehkä tämä peli on mennyt enemmän kaoottimaisemmaksi, mikä on johtanut sit siihen, että tulee niitä ylilyöntejä enemmän tai jotain, mutta joo. Mm, kyllä. Nyt tietysti tässä, niin kun, tässä viimeisten viikkojen aikana on ollut paljon semmoista niin kun, ikävämpää keskustelua tuossa niin kun, tuomariyhteisössä, mikä on tullut nyt myös julkisuuteen, ollut tämä niin sanottu, miten se nyt sanoisi, aasipaita kohu. Ja se tietysti niin kun, se, minkä takia mä oon henkilökohtaisesti arvostanut sua, sen lisäksi, että olet hyvä tuomari, niin sä puhut myös tosi avoimesti ongelmista. Tähän asiaan liittyen, niin mä en ole huomannut tai lukenut ainakaan, että olisit kommentoinut julkisesti mitään. Niin oletko sä tehnyt sen päätöksen, että sä et kommentoi, vai miten, mitä sä kelaat tästä koko kohusta? Tämä on itselle silleen aika henkilökohtaisesti sanotaan näin, että osani olen saanut vuosien saatossa. Tämä on itselle silleen aika vaikea asia vielä monenkin vuoden jälkeen silleen puhua siitä, mutta paljon mä oon tehnyt ja yrittänyt tehdä kulisseissa töitä sen eteen, että saataisiin muutos toimintakulttuuriin tai ilmapiiriin. Ehkä taustana se, että mun ekan kauden jälkeen Veikkausliigassa mä nostin jo samoja asioita, mitkä tuli nyt julkisuuteen esille ja vein niitä eteenpäin ja raportoin ja yritin vähän liikuttaa niitä rattaita siellä kulisseissa, että saataisiin se muutos aikaiseksi. Mutta valitettavasti siitä seurasi 3 erittäin raskasta vuotta itselle, kun seurasi sitä touhua sisältä, että mitä sen jälkeen tapahtui, kun oli puhunut ongelmista ja tuonut epäkohtia esille ja puhutaan todella vakavista asioista, jotenkin viimeiset pari vuotta henkilöstövaihtojen myötä on ollut itselle paljon erilaiset verrattuna ne ekat 3-4 vuotta liigassa, että silloin se oli tosi haastava aikaa. Ja nyt viimeiset pari vuotta on ollut vähän itselle parempi tilanne, mutta ei ne ongelmat ole hävinnyt. Ja siitä mä oon puhunut, että niin kun enemmän pitäisi osata nähdä niitä rakenteita, mitkä ylipäätänsä tilaisuus tekee varkaaksi, niin ylipäätänsä niin kun rakenteet jollain tavalla, ne ei suojaa tollaiselta käytökseltä, tollaisilta, oli ne sitten jotain päätöksiä, mitä tehdään liittyen erotuomarin valintoihin tai muuta, niin enemmän avoimuutta me peräänkuulutaan, enemmän läpinäkyvyyttä. Nyt valitettavasti silleen asiat tuli julkisuuteen, ne on kytenyt tässä taustalla pitkään, niin pitkään kuin mä oon ollut mukana. Ja toisaalta silleen
niin kuin, en mä tiedä, rehellisesti tässä on niin kuin itsekin ollut ihan hukassa viime ajat, että mikä on se ratkaisu, mitä me tehdään. Meillä on iso vastuu, me rakennetaan sitä ilmapiiriä nytten. Me ollaan huipputuomareita, me ollaan, aletaan olla jo sieltä niin kokeneemmasta päästä, niin me nuoremmat, jotka tultiin silloin ja hämmästeltiin sitä menoa, niin mä en rehellisesti tiedä, mutta kyllä iso remontti on paikallaan. Ja myös mä haluaisin silleen nostaa esille ylipäätänsä sen prosessin, että oli se sitten mikä tahansa jalkapallon sisällä, joka tuo epäkohtia esille, tuo asiatonta käytöstä esille, oli sitten pelaajajoukkojen valmentaja tai lajiliiton työntekijä, niin mikä se prosessi on? Enemmän silmäilisin sitä, että saataisiin ne prosessit kuntoon ja vaikuttavaksi, tehokkaaksi, enemmän kuin silleen lähtisi hakemaan ratkaisua sitä kautta, että osoittelisi sormella henkilöitä ja totta kai vastuut pitää kantaa ja näin, mutta mä haluaisin silleen istua alas niiden isojen herrojen kanssa ja tako järkeä tämän asian tiimoilta, koska sen mä osaan kertoa, että 3-4 vuotta prosessissa mukana olleena tuonut epäkohti esille, niin se oli järkyttävä aika. Siinä monta kertaa miettii, että onko tämä sen arvosta. Kyllä. Jatkaisi erotuomari. Mä en halua, että kukaan uusi tuomari, joka nousee valiotuomariksi tai kokeneempi, enemmän mukana ollut tuomari, kokisi niitä samoja tunteita. Et sen takia, miten joku kohtelee sua kentän ulkopuolella, niin sä mietit sitä, että jatkat sä erotuomarina, niin se ei ole kyllä se suunta, mihin meidän pitäisi viedä huippuerotuomarointia Suomessa, varsinkin kun me puhutaan siitä, on ollut erotuomaripula ja muuta, että miten houkuttelevana tämä homma nähdään ylipäätänsä. Kyllä se ilmapiiri on ykkösasia, mikä pitää saada kuntoon. Ja mä oon aiemminkin sanonut sen monesti, ja ei kukaan tuomari tee rahan takia Suomessa tätä. Jos me halutaan jotain, jos me tarvitaan jotain, niin se on se tuki ja se tunne, että niin kun mun ei tarvitse pelätä, mitä mä sanon, miten mä oon. Mä sanon olla oma itteni siellä kulisseissa ja muuta. Se on ehkä tärkein osa, että saisi säilytettyä tämän homman houkuttelevuuden. Niin sä palaan vielä tuohon, niin kuin sä sanoit, sen niin kuin ensimmäisen veikkausliigakauden jälkeen, niin sä nostit niitä epäkohtia esille ja se niin kuin kuulostaa siltä, että sitten tavallaan niin kuin enemmän se, niin kuin se hyökkäys tuli sitten niin kuin sua kohtaan, että sitä kohtaa, joka yrittää muuttaa asioita parempaa, niin osaat se tai haluat se sanoa jotain konkreettista, että millaista se niin kuin oli, miten sua niin kuin kohdeltiin siinä kohtaan? Se oli erittäin, se oli tosi vaikeeta, näin suoraan sanottuna, että silleen ennen sitä oli jo tarpeeksi vaikeeta. Silleen ei ollut vielä nostanut ongelmia esille, niin oli jo vaikeeta. Se lähtökohta oli se, että mulla oli koko ajan se fiilis, että suurennuslasilla etittiin virheitä. Ja valitettavasti sen jälkeen se suurennuslasi oli vielä tehokkaampi. Ja se tunne, että sä menet peliin nuorena erotuomarina ja sun pitää koko ajan olla silleen, että matsin jälkeen, vaikka sä tunnet, kaikki jengit kiittää, molemmat joukkueet, pelaajat, avustavat on silleen hyvillä fiiliksillä ja muuta, niin ei siitä nauttinut, koska koko ajan oli sellainen pelko takaraus, että mitä ihmettä nyt keksii tästä pelistä, missä ei tietääkseni ollut mitään, mutta sellainen pelon ilmapiiri oli jatkuvasti silleen läsnä. Ja ehkä silleen jälkeenpäin 2021 asti tämä jatkuu, tämä homma, tämä prosessi,
vuodesta 2018 ja lopulta se oltiin siinä pisteessä, että aika paljon oli mustaa valkoisella ja todisteita ja muuta, kun alkuun suhtauduttiin vähän, että onko tämä vähän niin kuin subjektiivinen, että joku sanoi jotain ja toinen sanoi jotain, mutta sitten oli tarpeeksi mustaa valkoisella, niin kyllä mä siinä kohtaa sanoin aika suoraan, että jos tähän ei tule muutosta, niin mä lopetan. Että se oli ehkä viimeinen niin kuin kausi itselleni, milloin niin kuin, oli oikeasti silleen vaikeata kentän ulkopuolella. Ja aika silleen suoraan mä sen sanoin, että jos tässä ei muutu nyt tietyt asiat, niin mä lopetan. Ja sen jälkeen sitten tapahtui jonkin verran. Ei se ollut helppoa, niin kuin mä silleen ajattelen näin, että vielä siitä on jo muutama vuosi, mutta edelleen kun mä puhun asiasta, niin mä silleen kiehun sisältä, niin se on erittäin vaikea asia ollut itselle. Ja nyt kun tuli julkisuuteen moni asia ja muuta, niin se jollain tavalla tuli taas tosi lähelle. Ja paljon onnistuttu iltoja tässä tuomareiden kanssa. Ja yritetty löytää ratkaisuja, mutta näin jälkiviisaana on helppo sanoa. Jos olisi hoidettu asiat kuntoon silloin jo 2018, me oltaisiin tässä pisteessä. Nyt me vaadittiin, tarvittiinko siihen se aidosti, nyt mä kysyn. Mulla olisi ollut mahdollisuus tuoda ne asiat silloin jo median tietoisuuteen, julkisuuteen. Mutta tässä niin kun isossa kuvassa mä puhun Suomen urheilusta, lajiliitoista, niin tarvitaanko aina siihen median paine, että asioita tapahtuu? Miksi ei voida vaan silleen hoitaa asioita? Koska nytkin tämä juttu tuli julkisuuteen, niin se on, vaikka ne tyypit on toiminut väärin todistetusti, niin kyllä se on ikuinen leima. Että mä silloin kun se tuli, niin mä luin sen jutun ja mietin omassa päässä, että kyllä mä mieluummin itse istuisin 2 vuotta linnassa, kun kulkisin toi leima otsassa loppuun. Ne on tosi vakavia asioita. Ja se, että ne on saatettu tuohon pisteeseen, niin siinä, tai se, että ne ajautuu tähän pisteeseen, että asioita pitää puida mediassa ja sittenhän iso yhteiskunnallinen asia, niin, sen olisi voinut hoitaa aikoja sitten kuntoon, jos olisi ottanut vakavasti kaikki syytökset ja suhtautunut asianmukaisesti, niin oltaisiin varmasti löydetty ratkaisuja monta vuotta sitten ja kaikilla olisi nyt parempi olla. Koska sitten täytyy muistaa myös se asia, että Suomi, me ollaan aika pieni maa, että silleen ei meillä ole varaa menettää pöydän toiseltakaan puolelta ketään. Et siellä on tietoa, siellä on kokemusta, siellä on ymmärrystä. Emme silleen voida ajatella, että okei, ja next, seuraava. Meillä ei ole seuraavaa. Niin, kyllä. Ja onhan toi silleen, niin kuin, ja sä oot pyöritellyt näitä asioita tietysti selkeästi aika paljon päässä nyt tässä viimeisten vuosien aikana, ja tää on ollut silleen niin kuin raskasta aikaa sulle, ja on toi sairas tilanne, koska niin kuin me puhuttiin jo tuossa aiemmin, että sulla oli se, ja on edelleen tietysti se arvostus, mikä tulee pelaajilta, joukkueilta, sulla on niin kuin siinä ikkunalaudalla näkyy se arvostus, mutta silti tavallaan, silti sä joudut, niin kuin, se arvostus ei tullut ehkä sieltä niin kuin tärkeimmältä taholta, mistä sä olisit tarvinnut sitä tukea. Just näin, ja sitten ehkä miettii, että silleen, mä mietin aina tuomarina, että me mennään kentälle, se on tosi vihamielinen se ympäristö erotuomarit kohtaan. Tihellät pilliin, niin kuin sä sanoit aiemmin, että sit sulla on 22 pelaajaa sua vastaan. Sulla on sen lisäksi yleisö. Sulla on, sä teet virheen, sulla on selkeä mediakimpussa. Sulla on somekimpussa. Niin se, mitä me tarvitaan me tuomarit, on se, että se sisäinen arvostus. Se, että meillä on se fiilis, että meillä on tuki. Meillä on tuossa selän takana joku, joka aina supporttaa, oli tilanne mikä tahansa. Ja sitten meillä olisi myös se lajiliiton tuki. Se, että sulla on
tunne siitä, että he yrittää edistää ja viedä tätä erotuomaritoimintaa eteenpäin, niin ne on elintärkeitä. Se, että me voidaan pitää tuomaroinnin taso näin korkealla, mitä se on tällä hetkellä. Itse mä teen nuorten kanssa paljon töitä, niin mun on vaikea nähdä, että nykynuoriso pomppisi riemuista siitä, jos ne laittaisi tähän ilmapiiriin, tähän ympäristöön, missä me ollaan nyt tällä hetkellä. Mm. Me ollaan kasvettu siihen ja näin, mutta se, että joku tulee uutena, niin ei tämä kyllä hirveän houkuttelevaa ole tällä hetkellä. Mm, kyllä. No tässä nyt on jotain tietysti tämän, kun tämä asia tuli julkisuuteen, niin toimenpiteitä on liitossa tehty ja myöskin Petteri Kari on eronnut siitä niin kuin omasta toimestaan, niin onko sun mielestä nyt, onko tehty riittävästi vai yritetäänkö edelleen tätä ongelmaa lakasta maton alle? Mä haluaisin antaa täyden mahdollisuuden sille, että voitaisiin keskittyä nyt silleen tulevaan. Mm. Että olisi pöytä puhdistettu. Mutta kun mä katson ympärille, niin mä tiedostan myös erittäin hyvin, että viimeiset pari vuotta osa tuomareista on saanut osakseen sellaista, ne on ollut sellaisen keskellä, mitä on vaikea vaan lakasta tai pyyhkästä pois. Et silleen toisaalta haluaisin antaa mahdollisuuden, että jes, nyt rakennetaan sitä tulevaa, mutta kun mä en ole rehellisesti täysin vakuuttunut siitä, että ymmärtääkö ne ihmiset, jotka nyt, joiden käsissä tämä asia on, että kuinka pitkään tämä on jatkunut ja että miten vakava se on. Että niin kun, aika hyvin oli muutama viikko sitten urheilulehdessä, oli artikkeli, missä puhuttiin doping silloin back in the days 2000-luvun alussa. Siinä sanottiin, että alkuun tapahtui joku konflikti urheilussa, niin siinä on aina sama kaava. Ekaksi tulee torjunta, sitten tulee kiertely, sitten tulee peittely ja sitten tulee häpeä. Mm. Niin mä pystyn aika hyvin samaistumaan nyt tähän kaavaan siinä, tämän niin kuin asian yhteydessä. Mutta mä toivoisin, että pikkuhiljaa osaisi ne tietyt ihmiset kantaa sen vastuun, ottaa sen vastuun ja siirtyy pikkuhiljaa sille viimeiselle pykälälle, siihen häpeän puolelle. Et mitä pidempään tämä jatkuu, niin sitä vaikeampaa tämä on kaikille. Ja se, että silleen toisella puolella yrittää saattaa ne ihmiset siihen tilanteeseen, että ne nostaisi vaan käpälän pystyyn, että hei, me ollaan mokattu pahasti, me ollaan suhtauduttu välinpitämättömästi ja nyt me ollaan tässä pisteessä tai te olette tässä pisteessä. That's it. Sitten me voitaisiin jo katsoa vähän tulevaan, mutta valitettavasti se ei ole niin helppoa. Mä kummastelen sitä aina. Ihmisille maksetaan paljon, että ne kantaisi vastuuta, mutta sitten ne ei halua kantaa vastuuta. Mm. Ne kantaa vastuuta, niin se on jotenkin vaikea ymmärtää. Mm, kyllä. Mä arvostan tosi paljon sitä, että nyt, koska tää on hankala asia selvästi. Se kuulee ja näkee, että tästä ei ole helppo puhua. Mutta sä oot puhunut tästä ja mainitsematta niin kuin nimiä, mikä on tavallaan myöskin niin kuin arvostettava piirre. Onko sulla niin kuin tähän asiaan liittyen jotain vielä sanottavaa, tai niin kuin sanoit, että te olette keskustellut siitä kollegoiden kanssa paljon, niin vaikka äsken sanoit, että haluaisit, niin kuin, että katsotaan, niin kuin, että pöytä olisi puhdistettu, katsotaan eteenpäin, niin mikä olisi sun niin kuin ratkaisu, mitä vielä pitäisi tehdä, että tämä asia olisi käsitelty? Vaikea kysymys. Mä ajattelen, että mä oon osana tiimiä. Mä en ole yksin tässä. Tämä,
Suomen huippuerotuomariskene ei ole Emara tai ei ole kukaan muukaan yksittäinen henkilö, me ollaan yhdessä tässä. Ja niin pitkään kun me ollaan silleen keskenämme vielä valittu suuntaa, että mihin me lähdetään ja että meillä olisi keskinäinen ymmärrys asiasta, niin on vaikea sanoa mitään silleen, että mitä me tehtäisiin. Mutta mulla on ehkä mun, sanotaan näin, että tavoite on, että me aloitettaisiin kausi. Tällä hetkellä me ollaan erittäin kaukana siitä. Me ollaan todella, todella kaukana siitä, että me oltaisiin valmiita aloittaa kausi. Ja sen eteen tässä on moni, oikeastaan sen jälkeen, kun tämä juttu tuli ulos, niin on tyyli jokainen ilta mennyt tämän asian parissa. Että on yrittänyt selvittää. Ja oikeastaan viimeiset pari vuotta, kun on ongelmat nostanut päätä, tuomarit tai sitten oli sitten pöydän toisella puolella olevat tyypit, niin mä oon yrittänyt saada ihmiset saman pöydän ääreen puhumaan ja ratkaisemaan asioita. Valitettavasti mä en onnistunut siinä ja mä jollain tavalla aistin sen silloin, että ollaan menossa tähän pisteeseen, missä me ollaan nytten. Ja tähänkin on helppo sanoa nyt, että 2 vuotta. Ja mä itse asiassa, kun ihmiset soitteli mulle se lehtiutun jälkeen, niin mä olin todella vihanen. Mä olin todella vihanen ja samalla silleen oikeastaan järkyttynyt. Ja silloin mä huusin puhelimessa, että 2 vuotta mä oon yrittänyt saada teidät saman pöydän ääreen puhumaan ja selvittämään asioita. Ja kummallakaan ei ollut halua. Ja nyt siitä kärsii kaikki. Et silleen, se on ehkä eniten vaivannut mua nytten. Ja nyt taas, kun mä puhun ja yritän löytää ratkaisuja, niin se on 100 kertaa vaikeampaa kuin olisi ollut silloin. Nyt tämä asia on todella, todella paljon paisunut ja on vaikea löytää enää silleen ratkaisuja istumalla alas tai muuta. Saa nähdä. Aika levällään on edelleen pakka, suoraan sanottuna. Kyllä. Niin, luuletko sä, että tässä on semmoinen tavallaan niin kuin vaara olemassa, puhuit tuosta, että saadaanko kausi käyntiin, niin onko sun kokemuksen mukaan, onko tuomarit yhtenäisiä tällä hetkellä, jos mietitään esimerkiksi tuomarit, jotka viheltää Veikkausliigaa, että jotain pitää nyt tapahtua, teidän pitää pystyä sopimaan asiat, että te pääsette eteenpäin, että suostutte menee sinne kentälle? Paljon pitää tapahtua. Me tuomarit, me ollaan aika yhtenäisiä. Et se on aika vahvasti näkynyt nyt viime viikkojen aikana tämän asian ympärillä. Vaaditaan vielä aika monta iltaa, että saadaan päästään johonkin suuntaan. Ja vähän lähtisi purkautua tämä juttu, mutta mä en rehellisesti tiedä, mä en osaa sanoa, mutta tällä hetkellä se näyttää todella kaukaiselta, että me oltaisiin valmiita aloittaa kausi. Meillä on palkkioneuvottelut ihan miten sattuu, meillä on tämä keissi, meillä on siis tosi paljon nyt tapahtunut tämän vuoden aikana ja toisaalta sitä ajattelee, että okei, tämä oli väistämättä edessä, tämä lähtee purkautumaan ja se tulee olemaan ikävää, mutta edelleen mä peräänkuulutan sitä vastuuta, että ne tyypit, jotka on vastuussa, niin välillä on hyvä katsoa muutakin kuin sitä euroa. Kyllä. Tässä on nyt niin kuin... Ei tämä hirveän hyvä mainostaa ole erotuomareille, tämä minkä keskellä me ollaan, tai ylipäätänsä tuomaroinnille. Ei tämä ole hyvä kuva, mutta kyllä sekin on pakko sanoa, että viimeiset pari viikkoa on ollut vaikeaa erotuomareille. Meillä peruttiin kurssit on kuitenkin ollut tosi ylpeä siitä, miten tuomarit on pitänyt yhtä tämän asian tiimoilta ja Se on se suurin vahvuus ja myös sellainen juttu, mistä on tosi kiitollinen, että
kyllä se vaan on niin, että välillä kun tuntuu, että koko maailma on sua vastaan erotuomarina, niin kyllä me dumarit aina tuetaan toisiamme. Mm, kyllä. Se on hieno kuulla, että se tuki löytyy sieltä kuitenkin sieltä yhteisöstä. Ja niin kuin sanoit, niin pakka on tällä hetkellä aika levällään, mutta toivottavasti saadaan rivit kasattua tässä ja pystytään menemään eteenpäin. Ja tämä on tietysti niin kuin, ja niin kuin ihan rehellisesti mä niin kuin tiesin, että tämä asia on hankala, mutta jotenkin en silti niin kuin arvannut, että tässä tällä hetkellä ollaan niin kuin näinkin tavallaan vakavan paikan edessä. Ja tietysti niin kuin, nyt me ollaan puhuttu paljon tästä aiheesta. Olisi kiva lopettaa johonkin kevyempää, mutta se voi olla, että en tiedä, miten me päästään tästä kevyempiin aiheisiin, mutta tavallaan tosta, niin kun mennään nyt, uskotaan kuitenkin positiivisesti siihen, että asiat menee parempaan suuntaan. Mitä sä näet, missä sun, niin kun, miltä sun tulevaisuus erotuomarina näyttää? Se voi olla just ehkä tässä hetkessä aika hankala vastata, mutta Kyllä silleen pitää osata erottaa nämä asiat siitä, että mihin millaiseen tulevaisuuteen usko itse. Mm. Ja millainen on se usko tulevaisuuteen. Se on ollut koetuksella viimeiset viikot, mutta kyllä se edelleen silleen näyttää valoisalta. Mä sanoisin, että meillä on tällä hetkellä Suomessa, jos me katsotaan KV-tuomareita, niin me ollaan todella poikkeuksellisessa tilanteessa. Meillä on oikeasti silleen 4 nuorta kovaa dumaria tulossa kovaa vauhtia ylös. Ja kyllä mä vahvasti uskon siihen, että tässä 50 vuoden sisällä niin suomalaiset erotuomarit vallottaa Euroopan. Et se on meidän plääni ja kovasti me tehdään duunia sen eteen. Ja nyt viime vuosi Euroopassa oli myös isossa kuvassa onnistunut vuosi, pääsi eteenpäin, sai hyviä pelejä ja nyt pitää vaan jatkaa nöyrästi sitä duunia. Ja kyllä ne hyvät suoritukset muistetaan siellä Euroopassakin, että innolla odotan, että mitä tämä kausi tuo tullessaan. Kyllä. Toivotaan ja uskotaan valoisampaa tulevaisuuteen. Ja tässä mä oikeastaan mä halusin lopettaa yhteen viestiin, mikä tuli tänne chatin puolelle, koska tämä tyhjentää aika paljon pankkia ja allekirjoitan tänne 100%. Täällä sanotaan, että iso kiitos siitä sulle, että olet avannut omilla teolla ja tavoilla toimia erotuomarien työtä ja tuonut esille myös erotuomareihin kohdistuvia negatiivisiakin puolia, joista on tärkeää puhua. Ollut hieno seurata uraa ja on kyllä avannut omaa ajatusmaailmaa koskien tuomareita. Mielestäni se oli aika kauniisti sanottu. Kiitos, se oli kauniisti sanottu. Kiitoksia. Kiitos. Hei, iso kiitos, että järjestyi aikaa näinkin hektisen niin kuin ajankohdan keskellä, niin pääsit vieraaksi ja kaikkea hyvää jatkoa. Oli upeaa, kun olit vieraan. Kiitos samoin. Nähdään kentillä. Näin tehdään. Ja mä haluan sanoa tämän vielä loppuun silleen. Please, meillä on Suomessa ihan sairankovat selostajat, varsinkin ruudun selostajat. Mä katson aina selostuksella pelit, kun mä tuun himan matsista. Mutta. Ei niitä tilanteita tarvitse avata. Antaa jokaisen tehdä se oma päätös. Sanokaa vaan, että joo, peli jatkuu vaparilla tai pilkulla, that's it. Okei. Okay. Se riittää hyvin. Tai sitten käytte tuomarikurssin vähintään, jokainen. Just näin. Antaa ehkä mahdollisuuden kommentoida joitain asioita. Ymmärrän. Mä tiedän itse asiassa, että Velja Engström ilmoittautui eilen tuomarikurssille. Kova. Munkin ehkä pitää. Joo, odottelen. Nyt on paljon peruskursseja vuoden alussa keväällä, niin messi vaan. Hyvä. Hei, mutta joo, kiitos sulle hei tästä illasta. Oli oikeasti upeaa, että pääsit juttelemaan ja avasit asioita rehellisesti. Niin. Kiitos paljon. Nähdään kentillä. Ciao. Moikka. Moi.
Iso kiitos vielä Mohamed Emaralle vierailusta keskiympyrässä ja pakko edelleen sanoa, arvostus on kyllä kovaa ja varsinkin sille nyt tiedetään, että hankalia aikoja tuolla erotuomareiden keskuudessa tällä hetkellä eletään monestakin vinkkelistä katsottuna, joten hienoa, että näistä asioista mies halusi puhua meidän kanssamme. Arvostan erittäin paljon ja toivotaan, että kaikki menee tästä eteenpäin hyvin. Asiat saadaan järjestykseen ja kuntoon ja päästään puhtaalta pöydältä myöskin tuomareiden osalta aloittamaan tämä alkava kausi. Tässä kohtaa ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia jälleen kerran siitä, että olitte mukana keskiympyrässä kuuntelemassa, laittamassa kysymyksiä myöskin tämän kertaiselle vieraalle. Sehän onnistuu parhaiten sillä tavalla, että tulette seuraamaan live-lähetyksiä osoitteeseen twitch.tv kautta keskiympyrä, joten kannattaa ehdottomasti ottaa tuo Twitch-kanava haltuun. Tässä kohtaa ei muuta kuin kiitoksia tästä ja palataan ensi kerralla. Moi moi!